Ensimmäisenä me kuullaan, miten tukea pelaavan lapsen ja nuoren hyvinvointia ja tasapainoista arkea. Mediakasvatuksen asiantuntija Rauna Rahja Mannerheimin lastensuojeluliitosta. Ole hyvä. Yes. Kiitos Ella ja oikein hyvää iltaa myös teille kaikille sinne linjoille ja ruutujen taakse. Mun nimi on tosiaan Rauna Rahja ja mä työskentelen Mannerheimin lastensuojeluliitolla mediakasvatuksen asiantuntijana. Ja on iso ilo ja kunnia päästä avaamaan tämä meidän ilta. Ehkä lähteä teidän kanssa seilaamaan kohti niitä pelimyrskyjä ja muita. Ja illan mittaan päästään varmasti vähän sinne tyynemmille vesille, kun saadaan lisää tietoa ja hyviä vinkkejä sinne kotien pelikasvatukseen. Mutta mun tarkoitus on nyt lyhyesti avata ja tuoda tavallaan sitä hyvinvoinnin näkökulmaa tähän meidän iltaan. Ja lähdetään liikkeelle näin. Me varmaan kaikki ymmärretään semmoinen näkökulma, että kaikenlainen media, myös digitaaliset pelit, niin ne on tänä päivänä yksi semmoinen tärkeä lasten ja nuorten kasvuympäristö, jossa he saa erilaisia kokemuksia, tapaa erilaisia ihmisiä ja on erilaisissa tilanteissa ja näin poispäin saavat vaikutteita myös siihen omaan hyvinvointiinsa. On hyvä muistaa, että lapset ja nuoret on myös pelaajina hyvin erilaisia ja omanlaisiaan, eli ei ole yhtä sellaista suurta massaa, että kaikki suomalaiset lapset tai nuoret pelaisi samalla tavalla, vaan niissä löytyy niitä variaatioita totta kai. Ja ehkä on hyvä muistaa myös se, että varsinaisesti meillä ei diginatiiveja ole siinä mielessä ainakaan, että vaan syntymällä tähän tällaiseen digitaalisia pelejä tai ylipäänsä digitaalisia sisältöjä tulevaa aikaa oltaisiin jotenkin automaattisesti taitavia näiden sisältöjen ja ympäristöjen äärellä, joten aikuisten tukea ehdottomasti kyllä tarvitaan. No, tänään me puhutaan erityisesti lasten ja nuortenkin pelaamisesta ja toin teille tähän pieniä avauksia, että miltä semmoisen ehkä peruskouluikäisen lapsen pelaaminen suunnilleen näyttää. Ei ole meille mitenkään yllätys, että se pelaaminen on monelle tämän ikäiselle hyvin tuttu harrastus. Ja siellä ehkä ne kaverit, vertaiset, se heidän seuransa on yksi semmoinen iso motivaatio, joka siihen pelaamiseen myös vie. Ja siinä kiinnostaa ja viihtyminen, tämmöiset mukavat kokemukset ja pelit sinänsä. Tuoreimman pelaajabarometrin mukaan tuommoinen reilu 40% 10-19-vuotiaista lapsista ja nuorista pelaa päivittäin jotain ja vielä vähän isompi määrä sitten vähintään kerran viikossa, joten ollaan niin kuin tutun tekemisen äärellä. Mutta se pelaaminen lasten ja nuorten kohdalla ei ole suinkaan pelkkää pelaamista sinänsä, vaan on kyse myös esimerkiksi erilaisten pelistriimien tai vaikka e-urheilun seuraamisesta. Tämä on hyvin tyypillistä sellaista peleistä ja pelaamisesta kiinnostuneen lapsen ja nuoren toimintaa, mutta aika harva tämän ikäinen lapsi tai nuori itse striimaa, että on ehkä hyvä pitää mielessä myös. Ja osa myös kokee, että siitä peleihin käytetystä ajasta on ehkä saattanut koitua jotain haittaa tai haastetta siihen omaan arkeen. Mä lähestyn tätä lasten ja nuorten pelaamista ja peliharrastuksia tällaisesta digihyvinvoinnin näkökulmasta ja sillä me tarkoitetaan tällaista ikään kuin hyvinvoinnin olomuotoa siinä mielessä, että miten erilaiset digitaaliset sisällöt, pelit, laitteet, älypuhelimet, mikä vaan se teknologia tai sisältö, mediasisältö siinä meidän ympärillä tai lasten ja nuorten elämässä on, miten se vaikuttaa hyvinvointiin. Ja digihyvinvoinnilla me tietysti katetaan sekä fyysisiä, sosiaalisia ja psyykkisiä näkökulmia, eli ollaan laajan teeman ääressä. Niin kuin perheen näkökulmasta on hyvä pohtia sitä pelaamista ja peliharrastusta ikään kuin sen tasapainon kautta ja sen siitä näkökulmasta, että millaisia hetkiä, millaista tekemistä toimintaa pelaaminen tuo siihen omaan perheeseen ja ehkä eri perheenjäsenten näkökulmista pohtia myös sitä asiaa. Että onko ne mukavia yhteisiä hetkiä, jotain missä saadaan viettää mukavaa aikaa yhdessä ja päästään silläkin ehkä luomaan sitä yhteyttä siihen lapseen vai onko ne semmoisia arjen haastavia hetkiä ja ehkä stressaavia tilanteita, tunteet kuohuu ja arki vähän suttaantuu ja muuta tällaista, vai onko se ehkä molempia näistä. Joka tapauksessa lasten ja nuorten tunne- ja vuorovaikutustaidot totta kai on kehitteillä, ne kehittyy pitkälti kasvatusten, eli tämä on ihan hyvä miettiä, että se on hienoa, jos lapsi tai nuori on löytänyt pelaamisen
pelaamisen kautta vaikka itselleen kavereita, mutta se ei vie pois sitä tarvetta, että myös kasvokkaisia suhteita totta kai olisi hyvä olla sen lapsen nuoren hyvinvoinnin tukena. Ja ihan näin niin kuin aivoterveydenkin näkökulmasta, niin tämmöinen lapsen ala- ja yläkoululaisen se itsesäätely on, itsesäätely on vielä hyvin kehitteillä olevaa, joten paljon sellaista ulkoista säätelyä, eli sitä aikuisen, oman vanhemman, huoltajan tukea tarvitaan sen oman pelaamisen tai median käytön rajaamisessa ja hallitsemisessa. Me ollaan tuohon koottu näitä ikään kuin tällaisia hyvinvoinnin rakennuspalikoita, että mistä se lapsen ja nuoren hyvinvointi koostuu. Että me, vaikka tämä aika on täynnä digitaalisuutta, erilaisia digitaalisia sisältöjä ja muuta, niin meidän ihmisten mieli ja keho, niin ne ei kuitenkaan ole digitaalisia, vaan me tarvitaan säännöllistä riittävää unta ja lepoa, erityisesti lapset ja nuoret ja kaikki me muutkin, säännöllistä terveellistä ruokailua, liikuntaa, ulkoilua, sellaista vapaata olemista, leikkiä, itselle mielekkäitä tekemisiä ja harrastuksia ja kavereita totta kai, hyviä turvallisia ihmissuhteita ja kasvokkaisia kohtaamisia. Joskus pyritään siihen, että vanhempien kanssa pohditaan just sitä, että miten tavallaan sen median käytön tai vaikka pelaamisen saa sinne päivään sillä lailla tasapainoisella tavalla mukaan. Ja yksi tämmöinen aivotutkijoilta opittu keino on lapselle hahmottaa tavallaan sitä päivän kulkua esimerkiksi tämmöisen 6/4 ruudukon kautta, jolla haen sitä takaa, että kun piirtää tämmöisen 6/4 ruudukon vaikka ruutupaperille ja alkaa siihen värittelemään sitä, että kuinka monta tuntia, ne on ikään kuin ne vuorokauden tunnit, ne 24 ruutua, jotka siihen muodostuu, kuinka monta tuntia käytetään nukkumiseen, miten entäs koulu, ruokailut, muut systeemit ja mitä sinne jää jäljelle siihen vuorokauden tunteihin ja olisiko siellä mahdollisuutta sit pelata tai olisiko niissä sopivia hetkiä pelaamiselle. Erilaiset ajastimet ja muut tämmöiset ohjeistukset on tietysti tosi tärkeitä näissä tämän ajan näkökulmasta. Et toki pelikasvatus on paljon muutakin kuin kellon katsomista ja sitä peliajan määrittelyä, että puhutaan paljon sisällöistä ja muista siitä sosiaalisesta kanssakäymisestä myös, joka peleihin usein liittyy. Meillä ei Suomessa ole toistaiseksi tällaisia kansallisia ruutuaikasuosituksia ainakaan toistaiseksi vielä olemassa, mutta Ruotsista muistelen tällaisia hiljattaisia suosituksia näistä aikamääreistä, eli sellaisen niin kuin alakouluikäisen, tulee 6-12-vuotiaan tämmöinen sopiva ruutuaika voisi olla maksimissaan sellaista 1-2 tuntia päivässä, ja sitten mennään vähän siitä vanhempiin 13-18-vuotiaisiin, niin Ruotsin viranomaiset on siellä todennut, että tämmöinen maks 2-3 tuntia päivässä voisi olla jotain sellaista, mitä tavoitellaan. Tai pidetään tämmöisenä peukalosääntönä ehkä enemmänkin. Digihyvinvoinnin perusteet on paljon kiinni siitä, että miten me pystytään ennakoimaan niitä tilanteita, sitä median käytön roolia siinä arjessa. Vanhemman tehtävä on toki rajata ja ohjata sitä toimintaa ja näiden tunteiden näkökulmasta toki tämmöiset toiminnan ja huomion ohjaamiset niin siirtymävaiheissa, kun on aika lopetella pelaamista ja muuta, niin se vanhemman tuki on usein niissä hetkissä tosi tärkeää. Puhumattakaan siitä, kuinka tärkeä on se vanhemman oma esimerkki median käyttäjänä tai pelaajana. Ja mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin sen enemmän toivotaan, että vanhempi pystyy olemaan siinä lapsen pelihetkissä läsnä. Ehkä tämmöinen tämän keskustelun ja tämän näkökulman tuominen on hirveän tärkeää, että me ollaan valmiita kuuntelemaan niitä lapsen pelaamiseen liittyviä kokemuksia ja sitä, että mikä lasta motivoi niissä peleissä. Mutta digihyvinvointitutkimuksista me tiedetään myös tällaisia asioita ja seikkoja, jotka liittyy perheiden yhteisiin median käytön hetkiin, että minkälaiset tilanteet luo digihyvinvointia ja minkälaiset ehkä sitä kenties sit rapauttaa. Ja se, mikä liittyy pelaamiseen erityisesti tässä, niin on todettu erilaisissa selvityksissä ja tutkimuksissa tämmöinen yhteinen mediatekeminen, yhteinen aika erilaisten mediasisältöjen äärellä, niin kuin vaikka digitaalinen pelaaminen sen esimerkiksi oman lapsen kanssa, niin ne on keinoja vahvistaa lähisuhteita perheen jäsenten välistä vuorovaikutusta ja sitä kautta luoda sitä hyvinvointia siihen omaan arkeen. Hyvä. Se, mitä tässä lyhyessä puheenvuorossa haluan painottaa, niin on tosiaan se keskustelun merkitys siinä arjessa mukana kulkemisen merkitys ja se, että siihen lapsen peliharrastukseen tai mihin tahansa median käyttöön
pääsee parhaiten kiinni, kun luo sitä keskusteluyhteyttä aktiivisesti ja on utelias, on kiinnostunut, menee mukaan niihin pelihetkiin ja haluaa tietää siitä lisää ja ylipäänsä osoittaa sellaista myönteistä kiinnostusta. Ja on hirveän tärkeää myös se, että keskustelee niiden lasten kanssa, niin totta kai on tärkeää myös, että löytää vertaisvanhemmista tukea. Me tiedetään, että perheissä voi olla erilaisia sääntöjä, erilaisia ohjeistuksia ja linjanvetoja, koska lapset on myös erilaisia, perheiden arjet on erilaisia. Mutta on tosi hyvä, jos vanhemmat pystyy keskenään jakamaan näitä hyviä käytäntöjä ja sillä lailla huolehtimaan yhteisesti tästä pelaamisesta ja lasten hyvinvoinnista digitaalisten pelien keskellä. Ja jokainen meistä voi sillä omalla tavallaan olla sellainen aikuinen, toivon mukaan, jolle lapsi voi tulla kertomaan kaikenlaisista kohtaamisista ja kokemuksistaan. Oli ne hyviä tai pahoja, että hän muistaa sen, että vanhempi me aikuiset ollaan lasten tukena näissä tilanteissa, joten sitä omaa tapaa tähän on hyvä vanhempana hakea. Meillä on Mannerheimin lastensuojeluliitossa paljon sisältöjä liittyen pelikasvatukseen. Siellä löytyy sopivasta ruutuajasta ja pelihaitoista ja muista teemoista sisältöä. Tähän nostin teille muutamia linkkejä vielä meidän näistä sisällöistä. Mitä nyt aivan uutena tämän tulevan peliviikon kunniaksi julkaistiin, niin oli erityisesti tämmöiset tunteiden käsittelyt liittyen lapsen pelihetkiin ja niiden käsittelyyn. Pelit herättää joskus lapsissa, olette ehkä huomanneet, suuria tunteita suuntaan ja toiseen, ja haluttiin tähän luoda tukea teille vanhemmille. Ja toinen uusi juttu meidän sivuilla on tämmöinen peliharrastamisen erilaisista muodoista kertova aineisto, johon suosittelen tutustumaan, niin pääsee tiiviissä muodossa kartalle siitä, mitä erilaiset peliharrastuksen muodot pitää kenties sisällään. Hyvä. Laajempaa tukea löytyy myös mediakasvatukseen erilaisista teemoista, tässä näitä linkkejä, ja kiitän kovasti tästä mahdollisuudesta jakaa teidän kanssa pelikasvatusajatuksia. Toivon vilkasta ja hyvää keskustelua tuonne chattiin. Kiitos oikein paljon.